eteenpäin, eli eteenpäin vasemmalle. Ensimmäisenä pallo on sininen, hyökkää sitä kohti. Pakota Jelli lähtemään. Jelli, kuulitsä? Pallo liikkuu sun alueen. Jos Liki tulee, ne pelaa heti sen tilaan. Sun pitää uskaltaa puolustaa eteenpäin. Täällä uskalla syöttää. Samo!
Kiitos! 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 Kukas etsi itselle suurempi diagonaali? Tänne päin. Välikaistalle, tänne päin. Veti meidän lähemmäs palloa. Veti meidän lähemmäs Tinoa. Me boksiin sisälle, maalin sisälle, veti tuvaa. Me vaan sinne. Just go!
Otto, fokus hei. Tämä. Dani!
Kärkeen, kärkeen, Jari kärkeen. Otan kaveri. Hakee sinne väliin joku. Tasapaino, keskemmälle vaan, keskemmälle vaan. Ehdin keskemmälle vaan. Keskemmälle vaan. Alle pallollisessa vaiheessa koko ajan alhaalla, peliavauksessa koko ajan alhaalla. Jölli vähän maltaa kuitenkin. Meidän käsi. Taku!
tänne näin. Tuu tänne näin hei. Lähemmäs maalia! Takatolppa tasolle Musse! Lähemmäs Eliasta! Elias voi mennä eteenpäin nyt! Heidit Musse sinne sitten, hyvä! Thank you.
Kevenny sypyt pojat! Kevenny sypyt! Go, boys! Keep going, go!
Pako! Hepukkaa! Mä tänne. Hyvä vaan. Eti! Iiro! Evert! Eti, Iiro, Evert! Look at Ville! Hey!
mennään prässää ylhäältä koko ajan. Prässää ylhäältä. Mennään kaikki. Maaliin loppuun asti yhtään ei tuu enää. Ensimmäisenä palloon. Juuri tää tuu vaalemas. Arvo. Nosta tasolla ja rauhaa. Käänny.
Oikein hyvä, Ville! Oikein hyvä! Jaksa vielä, jaksa tehdä töitä vielä!